Kiitos paljon ja hyvää aamupäivää puolestani. Tämä aihe on siis laaja-alainen ja tässä kontekstissa, kun me nyt olemme menossa uuteen maailmaan kuntien osalta meidän tehtävistämme, siis niin kuin Taru tuossa ja edeltävät puheet kertovat, niin kokonaisuudessaan budjettiteknisesti Tampereelta ja Sastamalasta ja monesta muusta niin 65-70% häviää. Jolloin se tarkoittaa sitä, että muutokset ovat merkittäviä. Meille jää sinne kaavoitus, kehittäminen, terveyden hyvinvoinnin edistäminen ja muutamia muita asioita, mutta on valtava määrä rajapintoja, joista ei ole vielä mitenkään ratkaistu. Otan vaikka esimerkiksi sijaislasten, ottolasten neuvontapalvelun, perheiden neuvontapalvelun, sitä ei ole ratkaistu mitenkään, kuka sitä vastaa. Se on tämmöinen spesiaali pieni asia, mutta tämmöisiä pieniä nyansseja on paljon. Nyt maalataan isolla pensselillä. Jos jotakin on tapahtumassa niin, ja jos jokin on varmaa, niin muutos. Pelkästään säästää pitäisi tulevasta kasvusta 300 miljoonaa euroa Pirkanmaalla. Sitä varten uudistus tehdään, kantokykymme ei enää kestä. Mutta että tästä viittaan tässä nyt muutamassa osassa tässä esityksessäni puolelta pitää lopettaa, niin menen tähän kaupunginhallituksen rooliin. Olen siis kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja rehtori, käytän kahta istuinta ja aktiivisesti sitten joskus vähän, kun virkamies oikoo tai tekee temppuja, niin sitten oikeuskansleri tai oikeusasiamies vähän moittii. Mutta voin sanoa teille, että nämä muutokset, mitä on tapahtunut, niin ne kaikki on tullut lakiin. Nyt saa puuttua koulumatkalla tapahtuvaan kiusaamiseen, nyt saa tehdä lapsen kanssa vähän pohtiemmin ja muuta. Enkä minä sitä ennen tiennyt, että se olisi kielletty ollut, mutta oikeuskansleri totesi sen erikseen. Ei sitä kukaan muukaan tiennyt, mutta hän tulkitsi lakia. Mutta nyt se on sitten kirjoitettu sinne. Ja silloin pensioiskoulut aikoinaan kysyi, että onko todellakin niin, että kaikki mikä ei ole lakiin kirjoitettu on erikseen kielletty. Ja se oli tämmöinen isompi dilemma silloin aikoinaan. AV-välineiden rehtori on hieman huono yhdistelmäksi tämä sitten, joka tässä menee eteenpäin. No niin. Tämä ihan lyhyesti. Meidän iso haaste tässä valtakunnassa on se, että meidän ministeriömme ohjeistaa kuntia ja toimijoita parhaan kykynsä mukaan. Ja sitten kun me kunnassa toteutetaan eri tasoisia toimenpideohjelmia tai asioita, niin me olemme semmoisessa viidakossa, että me emme kohta muuta kuin tee niitä ohjelmia ja suunnitelmia, että se lainkirjain täyttyy. Ja tässä yksi asia, mikä varmasti olisi jokaisessa kunnassa erityisen tärkeä, varsinkin nyt kun tämä toiminta pitäisi yksinkertaistua, olisi se, että jokaisessa kunnassa, jokaisessa ministeriössä, jokaisella valtiolla olisi yksi strategia ja siihen liittyvät toimenpideohjelmat. Meillä oli muutama vuosi sitten lukuisia eri strategioita, jotka meitä velvoitettiin tekemään. Me muutimme ne toimenpideohjelmiksi ja otimme ne osaksi strategiaa, jolloin tämä toiminta alkoi selkeytyä. Samalla tavalla tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on nyt siellä yhtenä osana. Mutta niin kuin näette, niin kyllä meillä tällaista hallinnollista pysyväsluontoista säädöstä ja ohjetta on paljon. Ja tällä hetkellähän valtionhallinto on toteuttamassa tätä normipurkua eri tasoisesti. Normitusta on niin paljon, että osa toimijoista ei enää ehdi mitään muuta kuin kirjata asioita ylös, että se lain kirjain täyttyisi, ettei tulisi siitä syytöstä. Ja tässä asiassa on järkevä mennä myöskin eteenpäin. Meillä siis on tällä hetkellä yksi strategia, jota kaikki hallinnonalat, kaikki prosessit toteuttavat. Kaikki ohjelmat ovat alisteisia. Silloin kun tuli uusi kaupunki, useita kuntia liitettiin yhteen, niin ei meillä ollut mitään muuta vaihtoehtoa kuin vähemmällä organisaatiolla tehdä enemmän parempaa työtä. Ja tässä se tiivis yhteistyö, tiedottaminen ja osallistaminen nousi keskiöön. Muistan, kun hyvinvoinnin ja terveyden edistämisestä alettiin puhua ja siitä, että se Sastamalaan pitäisi saada tälleen omat toimia sitä asiaa koordinoimaan, että se on niin keskeinen osa kuntalaisten elämää ja vaikuttaa isosti meidän talouteemme. Nimittäin tämä on nyt sitten se asia, tätä en ole kertonut, että puhun, mutta puhun tästä. Olen nimittäin äärimmäisen huolissani siitä, että mitä enemmän me lisäämme hyvinvointia lisääviä tekijöitä, sitä enemmän yhteiskunnassamme pahoinvointi on lisääntynyt. Hyvinvointiyhteiskunta on siinä osassa jotenkin murroksessa. Jari Äänruut on kirjoittanut tästä nyt kirjan
hyvin toiminta yhteiskunta ja suosittelen sen luettavaksi lämpimästi. Siinä korostetaan isosti yksilön vastuuta. Me emme voi auttaa ketään loputtomasti, vaan sitten meidän täytyy tehdä rakenteellisia muutoksia. Ja Jari Ehrnroothin hyvin toimintayhteiskuntakirjan kannatan, suosittelen sitä lämpimästi luettavaksi teidän kaikkien. Me olemme nyt siis järkeistäneet erilaisia sektorikohtaisia ohjelmia. Me olemme vähentäneet niitä. Meillä oli paljon ohjelmia, jotka oli tehty, mutta niitä ei toteutettu. Ja olemme yksinkertaistaneet sitä. Me teemme sitä nyt tiiviimmin ja paremmin. Ja uskallan väittää, että enemmän tietoisina siitä meidän kuntamme tehtävästä ja sitä, mitä varten me olemme. Tämä valmistelee myöskin sitä muutosta, mikä 2018 tapahtuu tässä isossa hallintorakenneuudistuksessa. Keskeinen kohta tästä strategiaprosessista ja miten me olemme edenneet on se, että me olemme vuorovaikutuksessa ja toimimme yhteisiä tavoitteita kohti. Me olemme vieneet esimerkiksi tämän hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen ja esimerkiksi se, mitä Kirsi äsken tuossa esitteli, niin se on ollut nyt esimerkiksi jokaisessa koulussa kokouksissa niin, että kehitystiimit voivat hakea sieltä löytää omia kehittämiskohteitaan, jolloin se jalkautuu sinne konkretiaan ihan aidosti. No, mitä hyvinvointikertomuksessa sanotaan, tämän te tiedätte hyvin, mutta tämä tulee vielä suuremmin vaikuttamaan meidän toiminnoissamme, kun tämä iso sote tulee. Jokaiselle kunnalle jäänee tämä velvollisuus edistää asukkaiden hyvinvointia ja kestävää kehitystä alueella. Kaavoitus edelleenkin on jäämässä kaikkineen, mutta mitä se sitten pitää sisällään? Tästä en itse asiassa ota muuta kuin se, että voisin tämän sanoa teille, että tämä avi on tehnyt tällaisen suunnittelurungon ja se on ollut erinomaisesti todettu semmoisessa kunnissa, jossa tämä rakenne on ollut heikko, niin hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelma on siellä ollut tämmöisenä isompana rakenteena ja sitä kun on toteuttanut, niin on päässyt aika pitkälti kiinni. Mutta sitten, jos mietitään, että mitä kunnan hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelmaan kuuluu, niin tämä listahan näyttää ihan uskomattomalta. Kaupunginhallituksen näkökulmasta tässä on kuitenkin kaikki elimelliset toimialat ja osat. Muun muassa täältä löytyy kunnan hyvinvointi- ja turvallisuuteen tilan seuranta ja ohjaus. Ja kun tätä asiaa hallituksen kanssa käsiteltiin, niin tuli sellainen ymmärrys siitä, mitä kunnan hallitus, kaupungin hallitus tekee tulevina vuosina ja mikä on se meidän toimintamyyli. Totta kai siellä on paljon asioita, joissa esimerkiksi työikäisen väestön hyvinvoinnin, osaavan työvoiman valmistaminen, osaamisen, työllisyyden vahvistaminen, toimenpideohjelma. Meillä on paljon sellaisia, jotka on erityisen painopisteen alla. Tällä hetkellä työllisyyden hoito varmasti jokaisessa kunnassa puhuttaa, koska se lisää merkittävästi pahoinvointia ja monia muita ongelmia. Me olemme nostaneet täältä joka vuosi osan, mutta tämä on se runko, joka sitten meillä on joka vuosi työn alla. Ja tätä kautta tämä työ etenee sitten jokaiseen osaprosessiin. No, tämä voisi olla mistä tahansa kunnasta. Teidän kunnassa on kaikki muut osat paitsi punkalaidu. Sitä ei löydy. Se on meille, koska me olemme yhteistoiminta-alue, niin punkalaidun täällä erikseen mainitaan, mutta se voisi olla joku muu kunta, jonka kanssa tätä yhteistä työtä tehdään. Ja täällä on nyt ohjelmia, mitä me toteutamme yli sektorirajojen, yli näiden siilojen. Meidän suuri ongelma on ollut tämmöisessä pienessä kunnassa, jossa on 25 000 ihmistä, että nämä hallintokunnat siiloutuvat helposti ja alkavat tehdä sen oman hallintonsa työtä. Ja jos nykymaailmassa ajatellaan niin, että pärjäisi niin ja saisi vaikuttavuutta, niin kaukana totuudesta ollaan. Suurin johtajan tehtävä on tuntia naapurijohtajan taskut todella hyvin. Ja hänen työkenttänsä, mitä hän tekee, sitä löytää sitten se rajapinta. Ja tämä on ollut aika vaikuttavaa. Me olemme saaneet vähemmällä joukolla enemmän aikaiseksi. Ja nämä toimenpideohjelmat, mitä tässä nyt on ollut, ovat myöskin alkaneet elää aidosti sitä arkea. Ja nämä kohdat, mitä tässä nyt meillä nämä viisi on, niin ne on myöskin ihan jokaisen kunnan perusleipää. Se on meidän hallituksemme
perusleipää. Sitä varten hallitukseni työtä tekee joka päivä. No sitten indikaattoripaketteja, mitä me toteutamme, en sen enempää tähän mene muuta kuin, että tässä on hyvinvoinnin ulottuvuuden teema aika selkeästi nyt sitten näkyvillä. Ja täällä on sitten näiden teemojen alla, poikkitoiminnallisten indikaattoripaketin alla on sitten patteristoja, johon käymme esimerkiksi Kirsi. Tuossa sitten esimerkiksi tämän erinomaisen ohjelman kautta voimme saada tietoa kunnan hyvinvoinnin tilasta. No sitten sanon ehkä tällaisen asian, että me yritimme saada strategian näkyviin jokaiselle kuntalaiselle niin, että me ottimme tämmöisen hienon tavoitteen, että me piirrämme siitä kuvan. Että jokaisen pienenkin lapsen kanssa voitaisiin käsitellä kunnan strategiaa, mikä tuntuisi aika erikoiselta. No, se epäonnistui aika. Ei siitä tullut kyllä. Siinä ainakin hahmotushäiriöiset ei pysty saamaan sitä kuvasta mitään selvää, mutta siellä on paljon tapahtumaa kuvassa. Olen pahoillani tai onnellinen siitä, että unohdin ne kuvat kotiin. Mutta se talo näkyy meidän sivuillamme ja hyvä tekele siitä tuli, mutta parempaankin ehkä olisimme menneet. Siellä oli tätä nykyhetkeä tulevaisuutta, kunnianhimoinen tavoite, epäonnistumme siinä, yritämme uutta. Mutta sitten tämä strategiatalo, jokaisella kunnalla on oma strategia. Ja tämä strategiatalo on aika yksinkertainen. Kirjoitettu strategia on hankalan toteuttaja näyttää, mutta täällä näkyy, mihin me uskomme, missä meidän on onnistuttava ja missä haluamme olla strategiakauden päättyessä. Tämä on ollut aika hyvä keino saada se toiminta, mikä tässä nyt meillä on tässä kunnanhallituksen tehtävänä, viedä tätä hyvinvointia ja terveyttä eteenpäin. Esimerkiksi elämänhallinnan edistäminen on täällä keskiössä. Turvallisen kasvun ja opinpolku. Tasapanno, tämä ehkä tasapannon talous on aina, mutta vetovoiman vahvistaminen, ja sinne liittyy sitten paljon muita asioita, jotka liittyy nimenomaan elämänhallinnan edistämiseen. Yhteensovittamisesta peruskuva, mutta kun on hyvinvointi- ja turvallisuussuunnitelma työn alla, pitää olla jotkut tavoitteet, mihin me pyrimme. Pitää suunnata toimenpiteet, pitää vastuuttaa ja nimetä ne vastuutahot, aikatauluttaa, sitten pitää mittarit. Tähän olisi vielä seuranta, olisi voinut lisätä, mutta tämä on ihan perustyötä ja koskee tätäkin osaa joka ikisessä kunnassa. Tämä on meidän huoneentauluna kaupunginhallituksen huoneessa ja tätä silloin tällöin aina sitten silmällään, ettei me rönsyile ihan hirveästi liikaa. No 2013-2016 olemme päätöksessä, mutta tällä kuvalla päästään tavoitteet huomioiden nämä väestöryhmät. Eli tämä ohjeistaa sitten kaupunginhallitus siten, että miten me voimme nämä tehdä. Meillä on näille toimenpiteet vastuuntahot, mittarit ja aikataulu. Tällä kyllä vaikuttavuutta saadaan missä tahansa ja minkä tahansa kokoisessa kunnassa. No, meillä on johtoryhmä, joka johtaa hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä. Siihen alla on prosessitiimit ja sitten jokainen työpaikka, riippumatta työpaikan luonteesta, pitää työpaikkakokouksissa tästä asiasta. Pitää olla siellä agendalla. Yhteistyötoimikunta käsittelee tätä asiaa myös ja sitten muun muassa parin viikon päästä taitaa esimiesvalmiuksella olla tämä yhtenä kokouksessa. Sitten se asia, mikä usein unohtetaan, kun me ollaan yhteytetty kunnissa aika paljon, niin meidän tytäryhteisöt tai sitten esimerkiksi ateriapalvelut tai siivouspalvelut kaikkineen, niin meillä on vuosittaiset neuvottelut, joissa tämä terveyden ja hyvinvoinnin edistäminen on yhtenä keskusteluaiheena. Muun muassa ravinto, kouluruoka, työpaikkaruoka-alat, muut toimijat. Meillä on ulkoistettuja palveluita, joissa me sitten tätä asiaa käsittelemme. Yllättäviä asioita sieltä sitten vaan nousee, kun se asia keskusteluun otetaan. No sitten tästä kunnan roolista tulevaisuudessa. Se on fakta, että tämä sote-uudistus mullistaa tämän toimintakentän. Ja on aidosti turha väittää, että ei mitään muuttuisi. Kyllä me uskallan väittää, että palvelu, riippuen siitä,
miten meitä ohjataan, jos ei toiminnan vapautta, kun Suomi on aika suuri ja eri tavoin asuttua valtio, niin jos ei toiminnan vapautta tule näiden alueiden sisälle riittävästi, niin tällä ei tietyllä alueella ole toiminnan edellytyksiä tällä uudistuksella. Muun muassa hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen osalta. Ja tiedostamme sen jo tässä vaiheessa, vaikka asumme tässä ihan Tampereen kupeessa, olemme Pirkanmaan keskeinen osa, niin meidänkin palvelurakenne tietyltä osin muuttuu. Mutta me emme tiedä, mitä uusia innovaatioita, uusia toimintoja tulee, mitkä korvaavat tätä vanhaa. Tämä on kuitenkin mahdollisuus. Ja me tiedostamme sen, että jotain on pakko tehdä toisin. Meidän yhteiskuntamme kantokyky on jo nyt äärimmillään. Me elämme nyt tällä hetkellä jo velaksi. Ja meillä on etuuksia, jotka maksetaan niin, että meillä ei niihin enää olisi varaa. Jotain on siis tehtävä toisin. Ja on päivän selvää, että esimerkiksi sellainen terveyskeskusverkko ei tule meillä esimerkiksi Sastamalassa olemaan, mikä on tällä hetkellä. Onko se hyvä vai huono, jos ottaa huomioon uudet innovaatiot, en osaa sanoa. Mutta siitä sen johtamisesta täytyy olla hyvin tarkka. Mitään ei ole muutettu, mutta nyt tämä uusi hallinto tuottaa jo kyllä uuden laskun meille. Se on aikamoinen, että näitä uusia toimijoita, johtajia ja organisaatioita rakennetaan, niin emme puhu nyt miljoonista, puhumme nyt sadoista tuhansista euroista. Mutta siitä huolimatta, niin sekin raha pitää jostakin löytää. Ja jos jotakin tässä pitäisi ottaa nyt huomioon, niin hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen piiriin on huomioitettava kuntien toteuttamien syrjäytymistä ja segregaatiohaittoja ehkäisevät toimet. Jos ei siellä rahoitusperusteessa ole mitään sellaista, mikä olisi porkkanalla kunnalle, niin uskallan väittää, että tässä tavoitteessa ei onnistuta. Ja meillä on suuri haaste siinä, kun me olemme miettineet yhteisesti tässä missä työryhmässä olen mukana, että mitkä on niitä kannustimia, millä voidaan saada valtionosuusperusteeseen tekijöitä, jotka voivat sitten parantaa sitä kunnan hyvinvoinnin tilaa. Tällä hetkellä kuntaa palkitaan pahoinvoinnista. Mitä enemmän on huonokuntoisia, mitä enemmän se kunnassa sairastetaan ja niin poispäin, niin siellä valtionosuuskertoimet kasvavat. Ja jos me emme muuta sitä ajattelua toisenlaiseksi, ja sitten tulemme taas siihen edelleen, että mikä on oikeudenmukaista, mikä on kestävää, mitä voidaan tehdä, niin tämä dilemma on todella iso ratkaistavaksi. Mutta rahoitusperiaatteiden tulee huomioida kunnan kannustavien toimien vaikutus, ja nämä on sisällytettävä osaltaan valtionosuusjärjestelmään. No sitten, kun tämä on tämmöinen lyhyt tryki, niin tässä on muutama kuva Sastamalasta, siellä herra Hakkarainen katselee hänen kotinsa meille, ja mulla olisi niin, kun ollaan tässä perhepiirissä, niin ilo kertoa melkoinen jymypaukku koskien oikeanpuoleista kuvaa, mutta ikävä kyllä mä en voi. mutta voin sanoa, että se elokuva, mikä tässä nyt on tulossa, ei ole mitään. Ja mitä sitten tapahtuu, siitä kuulette sitten ensi kerralla. No niin, onko nyt mitään kysyttävää? Ei. Paljon kiitoksia. Ja nyt tosiaan, nyt saa kysyä, toi ehkä johdasteli hyvin siitä. Ei ole kysyttävää. Se ei. Siellä on. Joo. Sama henkilö edelleen. Päätin aamusella, että en puhu rahasta, mutta puhunpa siitä huolimatta. Eli STM:n edustaja näytti sen hienon ohjauskuvion ja nyt itse toit tämän rahoituspuolen esiin, niin kenen vastuulla tässä systeemissä on hoitaa ne 3 miljardia euroa säästöjä kotiin? Ihan minä en vielä näe. Meidän kaikkien. Se on hoidettava kotiin. Olen siitä iloinen, että tämä yleinen toimivalta-asia jäi kuntiin. Ja se, että sitä järjestämistä sit tapahtuu maakunnallisesti, niin en minä ymmärrä sitä millään tavalla muuta kuin, että tapahtuu merkittäviä rationalisointeja. Ja rationalisointi tarkoittaa tätä, että toiminnallisesti
ja taloudellisesti kestävissä yksiköissä hoidetaan asioita paremmin ja tehokkaammin. Ja verkon osittainen tarkastelu kokonaisuudessaan niin, että sieltä voidaan sitä tehoa saada paremmin irti. Enkä nyt sano, että tämä ei ole arvosidonnan asia, en sano, että se on huonompi, mutta se, että miten määritellään muun muassa lähipalvelu, niin se on aika iso asia. Ja se liittyy tietysti siihen taas kunnan perustettavan hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen, miten siellä asiat järjestetään, että se yksilö voisi paremmin, koska jos ei yksilön vastuuta lisätä tässä, niin me olemme edelleenkin samojen ongelmien edessä. Sitten siellä oli yhden. Leena Päkkönen, tarvitsen Sipoosta. Nyt Sastamala vaikuttaa erinomaisen kehittyneeltä myös hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen näkökulmasta ja näyttää olevan niin kuin hyvä tatsi siellä. Ja nyt kysyisin sellaista, että äsken Taru puhui siitä, että nyt on oikea paikka vaikuttaa, jos haluaa, että hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen asiat tulevat kansallisesti, maakunnallisesti ja kunnallisesti hyvin hoidetuksi. Miten Sastamalassa aiotaan tällä hetkellä ja tässä hetken päästä lähitulevaisuudessa vaikuttaa, että nämä asiat tulevat tehtäväksi? Kysyn sitä pienen kunnan edustajana, jossa asiat eivät välttämättä ole noin loistavasti edistyneet. No ei ne meilläkään ole, mutta kunhan tässä on siellä paljon tekemistä riittää meillekin. Mutta sanoisin niin, että tässä nyt, jos puhun kaupunginhallituksen puheenjohtajan roolissa, niin nyt keskeisin paikka on vaikuttaa tähän, mihinkä Taru viittasi, tähän lausuntokierroksella olevaan 800-sivuiseen asiakirjaan. Jokaisella kunnalla on oikeus ja jokaisella yhteisöllä toimintaholla on oikeus, ja minusta vähän velvollisuuskin, tuoda niitä asioita nyt esille, mitkä tuntuvat tärkeältä sen asiakirjan ja sen tulevaisuuden suunnittelun kannalta. Vaikka marraskuun on aikaa, niin useat kunnat käsittelevät hallituksissaan tämän asiakirjan kahden seuraavan viikon sisällä, koska se pitää viedä valtuustoon ennen marraskuun määräaikaa. Ja sitä kautta siinä on todella kova kiire. Ja me olemme muun muassa lausumassa, mä nyt voisin sanoa, että Hanna Krostensaloselle, että mä lupaan, että kaupungin hallitukseni lausuu muun muassa koulukuraattoreista ja kouluun liittyvistä toimijoista, että se pitäisi olla siellä kunnan palvelukentässä, eikä tässä isossa maakunnallisessa. Olisi aika erikoista, jos koulupsykologit toimisivat Taussinmäeltä käsin. Ymmärrätte, mitä tarkoitan. Että eivät olisi siellä rajapinnassa. Miten se järjestetään, niin uskallan väittää, mutta Hanna sanoi kyllä, että eihän halua rehtorittakaan alle, mutta minä haluan jokaisen koulukuraattorin rehtorin alaisuuteen. Mutta nyt on vaikuttamisen paikka tähän isoasiakirjaan, ja sen jälkeen sitten katsoa, mitkä velvoitteet on. Ja mä toivon oikeasti myöskin, että tässä samassa yhteydessä norminpurkua toteutetaan ja annetaan liikkumatilaa myöskin kunnille toteuttaa palvelut eri tavalla kuin tiukan yhteisen sääntelyn. Kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia kysyjille. Mennään eteenpäin.